No nyt kun on täällä koronaviruksen takia etätöissä, niin onkin hyvä aika tehdä pieni video tautien leviämisen matemaattisiin malleihin liittyen. Erityisesti haluaisin tällä mallilla näyttää, että minkä takia tämä sosiaalinen eristäytyminen on niin tärkeää, että saadaan sairaalakapasiteetti riittämään. Tällä kertaa aloitan tämän mallin ihan ilman tietokonetta, tehdään se ihan Lego-palikoilla. Ja tässä mallissa meillä on tämmöinen kylä, jossa asuu 25 ihmistä, ja sinne kylään nyt on, joku on käynyt Tirolissa hiihtolomalla ja saanut viruksen ja tulee tänne kylään. Ja tähän malliin nyt liittyy aina tietynlaisia parametreja tai numeroita, esimerkiksi kuinka monta ihmistä kukin ihminen tapaa päivän mittaan, millä todennäköisyydellä tauti tarttuu, kuinka kauan tauti on päällä, eli montako päivää kestää parantua. Ja nyt tähän yksinkertaiseen malliin mä nyt laitoin tämmöiset parametrit. Ihminen tapaa päivässä keskimäärin 4 muuta ihmistä. Tarttumisen todennäköisyys on 50-50, eli 50%. Ja oletetaan, että tämä tauti on 3 päivää, ihminen on sairas ja sen jälkeen se sitten paranee siitä taudista ja muuttuu immuuniksi, eikä enää sen jälkeen tartuta, eikä voi saada tautia uudestaan. Hyvin yksinkertainen tilanne. Katsotaan, mitä tämmöisessä mallissa rupeaa tapahtumaan. Tämä mun malli on versio tämmöisestä klassisesta SIR-mallista, jossa kaikki ihmiset kuuluu johonkin näistä 3 ryhmästä. Susceptible, infected tai recovered. Ja mä käänsin nämä suomeksi tälleen hiukan epävirallisesti, että sairaudelle altis, infektoitunut ja rentoutunut. Siis rentoutunut siinä mielessä, että on tullut taudille immuuniksi, kun on sairastanut sen. Tai sitten, jos tauti on ollut kuolemaksi, niin on sitten tullut tämmöinen lopullinen rentoutuminen. Ja tämä malli on vähän niin kuin peli, jossa on tämmöiset säännöt, että jokaisen päivän aikana, eli vähän niin kuin jokaisella pelikierroksella, niin jokainen edellisenä päivänä infektoituneena ollut tapaa ikään kuin tänään 4 satunnaista ihmistä, ja kaikista näistä tavatuista sitten katsotaan ne, jotka on sairaudelle alttiita, ja heistä sitten joka toinen sairastuu. Tämä on ikään kuin tämä infektion tarttumistodennäköisyys, joka meillä nyt on 50-50. Ja sitten käy myös niin, että koska tämä tauti tämän mallin mukaan kestää 3 päivää, niin mä nyt toteutan sen sillä tavalla, että sitten kun malli on pyörinyt enemmän kuin 3 päivää, niin jokaisena päivänä sitten niistä edellisen päivän sairaista noin 1/3 vaihdetaan tuonne rentoutuneisiin, eli niihin, jotka on sitten immuuneja taudille. Eli tässä nyt on päivän yksi tilanne. Mä merkkaan muistiin tänne, että päivä 1 meillä on sairaita ihmisiä on 1 kappale ja taudin kokeneita ja immuuniksi muuttuneita ei ole vielä yhtään. Ja lähdetäänpä sitten, tää kyläläiset on nyt täällä kylässään sitten päivän pyörii ja tullaan päivään 2, niin katsotaan mitä on tapahtunut. No 4 ihmistä on tämä sairas ihminen kohdannut tuossa päivällä. Otetaan satunnaisesti täältä nyt sitten 4. Noin. Ja taudin tarttumistodennäköisyys oli 50-50, eli mä nyt käyn tämmöistä raakaa menetelmää, että näin, eli säilyvät terveinä ja sairastuvat. Eli nämä sairastu. Ja katsotaan, mikä on tilanne tässä päivän 2 päätteeksi. Meillä on 3 sairastunutta, eikä vielä yhtään taudista parantunutta. Eli päivä 2, meillä on 3 sairastunutta, 0 parantunutta. Ok, sitten siirrytään päivään 3. Taas porukka menee tuonne hyörimään. Huomaa, että meillä on nyt 3 sairastunutta. Jokainen heistä kohtaa ihmisiä keskimäärin 4 kappaletta. Eli nyt mun täytyy poimia tuolta 12. Noin, siinä on 9, vielä 3. Näin, tässä nyt on 12 ihmistä. Ja no, toi nyt on jo sairas valmiiksi, ei sairastu uudestaan. Eli pannaan tästä nyt nämä 2 riviin. Näin. No niin, nämä pysyy terveenä. Ja nämä kaikki sairastuu, eli 6 sairasta on meillä sitten.
Näin. Eli tehdään tässä päivän 3 laskelmaa. Meillä on 9 sairasta ja vieläkin on 0 parantunutta. Mutta nyt seuraavana päivänä katsotaan, että rupeaa sitten porukka paranemaan. Mutta nyt tässä on nyt siis, montaks näitä nyt oli, 9 kappaletta sairastuneita. Eli ne tapaa 4 ihmistä keskimäärin. 9 × 4 on 36. Eli itse asiassa aivan kaikki kohtaa sairastuneen ihmisen. No sairaat ei sairastu uudestaan, eli katsotaan tästä nyt näin. Laitetaan taas 2 riviin. Näin. Nämä pysyy terveenä ja nämä sairastuu. 8 sairastuu. Ja nyt täältä sitten kolmasosa paranee näistä vanhoista sairaista. Eli kolmasosa paranee, laitetaan tällain 3 riviin. Eli tästä 1 rivi paranee. Nämä 3 muuttuu nyt taudille immuuneiksi. Näin. Ja tästä voidaan sitten merkata muistiin. Meillä on tässä 8, 9, 14 sairasta, päivä 4. Mä otan taudin. Nyt meillä on vaan 1, joka mahdollisesti saa tämän taudin. Heitetään arpaa. Mulla on tässä tämmönen yksisarviskeksi, pinkkipuoli, purppurapuoli. Heitetään näin. Purppura tarkoittaa, että tulee sairaus. Yes! Ei sairastunut. Eli näin. Ja nythän tässä käy sillä tavalla, että kehenkään ei tauti enää voi tarttua. Että viimeistään 3 päivän päästä onkin sitten kaikki. Laitetaan nyt vaikka niin, että päivä 11 niin paranee toinen noista ja päivä 12 paranee vielä toikin. Ja sitten epidemia on loppu. 12 päivää kuluu ja lopputulos on se, että kaikki on sairaudelle immuuneja. Tältä näyttää käyrän muodossa tämä ensimmäinen epidemia, jossa jokainen tapasi siis 4 muuta ihmistä päivässä. Sairaita oli pahimmillaan 14 yhtä aikaa ja se oli enemmän kuin sairaalapaikkojen määrä. Mutta toistetaanpas nyt tämä sama, muuten täysin sama juttu, mutta tehdään tämä sosiaalinen eristäytyminen niin, että jokainen ihminen tapaakin keskimäärin vain 1 toisen ihmisen päivässä. Eli aloitetaan koko homma alusta. Päivä 1. Kukaan ei ole kipeänä. 1 henkilö palaa nyt täältä New Yorkin matkalta. On saanut viruksen siellä ja no niin, ja nyt tää tapaa satunnaisesti 1 henkilön päivässä. Tämmönen tilanne, eli 7 päivänä meillä on 5 sairasta, eli vähän nyt korkeammalla epidemia kuin edellisenä. Tähän mennessä nyt niin kuin ennätys tässä epidemiassa, 2, 4, 6 kappaletta on saanut immuniteetin. Ja lähdetään kohti päivää 8. Meillä on 5 sairastunutta, eli mä poimin tuolta nyt 5. Päivä 13, meillä on 1 sairas ja meillä on 13 immuunia. Ja nyt poimitaan täältä yksi sairas sitten esiin. Yksi, joka on kohdannut sairaan ihmisen. Nyt on mahdollista sairastua. Katsotaan, miten käy. Pysyi terveenä. Ja sanotaan, että tämä nyt paranee sitten seuraavana päivänä. Tämä yksi ei vielä tässä. Eli nyt on 14, 1 ja sama 13. Ja nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Siis tää nyt, tää paranee huomenna, mutta laitetaan nyt vielä tonne.
Ja nyt se sairas henkilö tapaa jonkun, nimittäin tämän henkilön. Mutta se oli se itse, ei se ole toi. Sen täytyy olla joku muu. Altis pysyi terveenä. Noniin. Ja itse asiassa nyt käy niin, että hän paranee ja epidemia onkin ohi. Nyt kun verrataan näitä kahta epidemiaa toisiinsa, huomataan, että tuo 4 muun ihmisen kohtaaminen päivässä johti sairaalapaikkojen ylikuormittumiseen, kun taas kun vähennettiin kohtaamisia vain 1 päivässä, niin toi käyrä pysyi matalampana ja sairaaloiden kantokyky kesti tämän epidemian. Tällaisenkin vertailun voimme tehdä, missä katsotaan, kuinka moni ihminen tämän taudin kävi läpi loppujen lopuksi. Nyt kun tehtiin tämä sosiaalisten kohtaamisten vähentäminen vain 1, niin paitsi että sairaalasänkyjen määrä riitti, niin huomataan, että vain 14 ihmistä sairastui 25, kun taas tuossa punaisessa infektiotapauksessa, missä tavattiin 4 ihmistä päivässä, epidemia kulki kaikki läpi, joka ikinen 25 ihmistä sairasti tämän taudin. Tämä malli oli nyt tämmöinen helppo legoilla tehty viritys. Sen takia mä kirjoitin tietokoneohjelman myös MATLABilla, joka laskee tämän saman mallin ja tietysti paljon nopeammin pystyy käsittelemään näitä keissejä, kun kaikki tapahtuu siellä tietokoneessa. Niin mä pikkusen näytän, katsotaanpas mitä siinä tapahtuu, kun lasketaan tämä sama juttu koneella. No nyt kun ajetaan tietokoneella vaikka 100 epidemiaa ihan samoilla säännöillä kuin äsken niillä legoilla, niin nähdään, että oikeastaan kaikissa 4 kohtaamisen tilanteissa sairaalapaikkojen määrä loppuu kesken. Ja sitten taas kun tehdään näitä 1 kohtaamisen tietokoneajoja, niin vastaavasti kuin tuossa Lego-versiossakin, niin nähdään, että sairaalapaikat riittää aina tässä 25 ihmisen kylässä. Ja nyt kun meillä on tietokone käytössä, me voidaan helposti laittaa sitten enemmänkin. Esimerkiksi tässä on nyt 10 000 ihmistä ja 20 kohtaamista keskimäärin päivässä. Sairaalapaikkoja nyt on melko hulppeat 2500. No joo, mutta ne loppu kesken tuossa 20 kohtaamisen skenaariossa. Ja nyt kun laitetaan vaan se 1 kohtaaminen päivässä, niin nähdään tämä käyrän madaltuminen. Epidemia on myös pidempi, mutta toisaalta sitten yhtä aikaa on paljon pienempi määrä ihmisiä sairaana. Ja tämän tämä tietokonemallintaminen mahdollistaa, että voidaan ajaa tämmöisiä vähän suurempiakin tulevaisuuden näkymiä sitten ja tehdä päätöksiä niiden pohjalta. Mä laitoin nämä MATLAB-koodit teille saataville GitHubiin. Linkki on tuossa alhaalla videon selostuksessa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Palaan tähän tautimallintamisasiaan tarkemminkin lähiaikoina ja selitän sitten vähän matemaattisemman vielä mallin, missä käytetäänkin differentiaaliyhtälöitä Lego-palikoiden sijasta. Lukion menijöille tärkeä tiedonanto, pitkä matikka on paras valinta.